rakentamisalan kehittämissäätiön teettämästä kyselystä. Näitä tavoitteita piti tärkeinä noin 3/4 kyselyn vastaajista. Seuraavaksi eniten kannatusta saivat valtion velkaantumisen hillitseminen, rikollisuuden torjunta ja energian saannin turvaaminen. Naton pääsihteeri Jens Stoltenbergin mukaan Ukrainaa ei olla kutsumassa Naton jäseneksi Nato-huippukokouksessa Vilnassa ensi kuussa, vaan itäosiin saapuu hieman viileämpää ilmaa ja pohjoisessa kehittyy päivän aikana viilentäviä sade- ja lämpötiloja. Kuuminta on maan länsiosassa, jossa lämpötila kohoaa 30 asteen vaiheille. Idässä ja pohjoisessa sateisilla alueilla päivälämpötila voi jäädä lähemmäs 2. Kohta puhutaan lisää politiikkaa tässä. Vår bindväv när vi ligger så länge och just slappnar av och inte stretcha som man ibland gör när man har tränat i övrigt sådär. När man har mer varm muskel så har vi svala muskler och slappnar av. Då kommer vi djupare in i leder och ligament och det påverkar så att vår bindväv blir mjuk och elastisk. Jussi Virkkunen, tervetuloa. Kiitos. No niin, lähdetään sitten liikkeelle, kun tässä näitä ministeriön nimiä, titteleitä ja kasvua tässä katseltiin, että oliko tässä nyt jotain semmoisia oikeasti isoja yllätyksiä? No ei tässä mulle sinänsä ollut hirveät yllätyksiä, ehkä tää... No niin, se on semmoinen hommeli, että Ellen täyttää nyt sitten huomenna 1V. Ja tässä säätää juhlia. Ja tietenkin me ollaan oltu nyt sitten kaikki enemmän vähemmän plussassa. Äiti,